Moikka! Mä oon Iida ja tervetuloa uuden murhamysteeri-meikkijakson pariin. Tän kerran aiheena mulla on Wattsin perhe. Sisältövaroituksena sen verran, että tää sisältää puhetta lasten kamalista murhista, joten jos se erityisesti järkyttää sua, niin en suosittele jatkamaan eteenpäin. Amerikkalaiset Chris Watts ja Shannon Rusek tapasivat vuonna 2012 ja menivät naimisiin 2 vuotta myöhemmin. He molemmat työskentelivät arvostetuissa työpaikoissa ja omistivat noin $500,000 omakotitalon Amerikassa Coloradossa. He saivat 2 tytärtä, Bellan 2013 ja Celesten 2015. Shannon oli tapahtumien aikaan 15 viikkoa raskaana pariskunnan pojalla. He näyttivät elävän amerikkalaista unelmaa. Shannon kuvasi videoita nettiin, mistä näkyi onnellinen perhe ja rakastavat vanhemmat. Todellisuus oli kuitenkin aivan toinen. Chrisillä oli nimittäin suhde työkaverinsa kanssa, jolla hän oli kertonut eronneensa vaimostaan. Elokuun 13. päivä 2018 Shannon palasi noin 2 aikaa aamuyöllä työmatkaltaan kaverinsa kollegansa kyydissä. Chris oli ollut kotona lasten kanssa. Chris kuristi Shannonin kuoliaaksi ja tämän jälkeen tukehdutti molemmat tyttärensä. Vanhempi tytöistä eli Bella oli taistellut isää vastaan ja pyytänyt häntä lopettamaan. Chris vei ruumiit ulkona oleviin öljyvarastotankkeihin, missä oli ollut myös itse töissä. Shannonin hän hautasi matalaan hautaan ja tytöt hän upotti öljytankkeihin. Myöhemmin samana päivänä tämä Shannonin kotiin heittänyt työkaveri teki katoamisilmoituksen Shannonista, koska Shannon oli missannut tärkeän neuvolakäynnin. Hän oli myöskin yrittänyt tavoitella Shannonia hyvinkin monesti ja pitkään, mutta kun ei saanut vastausta, niin hän soitti poliisit. Chris antoi poliisien tutkia heidän talonsa ja väitti olevansa täysin tietämätön, että missä Shannon ja tytöt olivat. Mikä herätti poliisien huomion oli, että Chris puhui tytöistä ja Shannonista menneessä muodossa. Eli vaikka he olivat tässä vaiheessa vaan kadonneita, niin Chris puhui haastattelussa ihan kuin he olisivat jo kuolleet. Poliisit löysivät talosta Shannonin puhelimen, auton avaimet ja hänen tärkeät lääkkeensä. Poliisit saivat tietää Chrisin suhteesta ja Chris tekikin valheenpaljastustestin, missä epäonnistui täysin. Chris vangittiin ja hän tunnusti murhanneensa Shannonin, mutta kertoi tehneensä sen raivovallassa, sillä hän väitti, että tämä Shannon olisi murhannut heidän tyttärensä. Näin ei ollut kuitenkaan käynyt. Shannonin perheen pyynnöstä Chrisille ei haettu kuolemantuomiota, koska heidän mukaansa kuolemia oli tapahtunut jo aivan liikaa. Chris tuomittiin elinkautiseen vankeusrangaistukseen